peset se mun selän. No just. Mitä jos joku tulee? No se on tulijan vastuulla, jos tunkee sinne kesken toisten saunavuoron. No niin, Tuija. Mihin meillä on tässä kiire? Mä en vaan jaksa, että kukaan näkee meitä yhdessä. No rauhoitu. Melkein koko talo tietää, että me seurustellaan. Ja loput ajattelee, että me ollaan kaksi kaveria, jotka on menossa saunaan. Sori. Tää on vaan niin uutta mulle. No, mitäs täällä oikein tapahtuu? Sori. Mä en oo ehtinyt kertoa. Me ollaan palattu yhteen. Vai niin? No, onneksi olkoon sit vissiin. Sulla on hyvä poikaystävä. Pidäpä siitä hyvä huoli. Totta kai. Toi on ihan lammas nykyään. Vai niin? No, hyvät löydöt. Kiitti. Ja oli kiva nähdä. Kato nyt. Tostakin sä selvisit hengissä. Mä vähän pelkäsin, mitä sun faijas reagoi tähän kaikkeen. Se oli silloin joskus aikoinaan vetämässä mua pataa, kun mä kiusailin sua. No siitä on aikaa. Eikä faija ole mikään tyhmä jätkä. Se kyllä tajuu, mitä sä oot käynyt läpi sen jälkeen. Oispahan vaan munkin faija tommonen. Tuskin Ilkka mikään hirviö on. On hän saanut sutki aikaiseksi. Oot sä muuten miettinyt vielä, että sä kertoisit sille meistä? On. Mut en mä vaan pysty. Se varmaan sai sen jonkun kohtauksen sen jälkeen. Oot sä varma? On. Sen mielestä kaikki hommat on ihan sairaita. Se on muutenkin ihan rikki siitä, että musta ei tullutkaan lätkäammattilaista. Sä oot muuten itse ottanut sen yllättävän iisesti. Eikö se ookin? Kenenkö ansio se on? Musta tuntuu, että muutenkin vaan pelasin aina faijan takia. Vaikka on mun ikävä jäällä. Mä näen sit unia joka yö. Niin. Sun ei tarvi enää haaveilla musta. Ei siitä puhe ole. Voiko mennä yöksi? No todellakin. Koet kuorsaa. Tossa. Kiitti. Sanoks Katariina mitään ennen kuin se lähti? Kello ei vaikka mitä sitten, kuulunut mitään. Ei kai sun enää tarvitse siitä huolehtia. No niin, joo. Kaipa se pärjää. Hyvää yötä. Öitä. Koittakaa vähän nukkuakin. Joo, joo. Väität sä olevas tyttöystävällä? Ei kun Jannella. Oot sä varma, että Ilkka ei ala varmistelee sen porukulta, oot sä siellä? Haloo. Se luottaa mua. Mitä sä kattelet? No sua. Kiva kun jäit. Anna musta nukkua. Kuule unissa, Sanna. Päivät. Hei, heillä omat juustos. Mä tykkään sun höylämistä enemmän. Pojat, pojat. Olitko sä jossain juhli eilen? Tavallaan. No olihan sun kivaa. Kaikista huolimatta. Joo, no en mä nyt surun ivonut. Faija. No ei se kuitenkaan mitään kauppalistaa tärkeämpää. Huomenta. Voitaisko me jutella? Mennään mun huoneeseen. Ois ollut kiväydä sunkaan tänne, mut... Pakko näyttää naamaa himassakin. No kai se pääsi työkylään toistekin. No ei mitään ongelmaa. Vajaa innoissaan siitä, mulla on nykyään tyttöystävä. Tietäspä vaan.
Eikö sun pitänyt mennä? No, piti. Sulle olisi vieras. Faija. Mitä sä täältä teet? Mulla olisi vähän asiaa sulle.